parempi keittiöt. Hyvän mielen Radio Nostalgia soittaa upeimmat kappaleet vuosien varrelta. Nostalgia soi Suomen suurimmissa kaupungeissa ja laajenee nyt entisestään. Tervetuloa Radio Nostalgian tyytyväisten kuuntelijoiden joukkoon. Tämä kohde on omakotitalo Syväraman alueella osoitteessa Merikatu 12. Talo on 1969 rakennettu huoneistoalaltaan 115 neliöä ja kokonaispinta-alaltaan 145 neliöä. Se on harjapeltikattoinen, kerrosluvultaan 1, öljykeskuslämmitys ja lämmityksessä myös sähkövaraus. Talossa on 3 makuuhuonetta, olohuone, keittiö, sauna ja kylpyhuone, WC sekä yksi erillinen makuuhuonetila ja autotalli. Lisäksi pihalla on erillinen autotalli, joka on 18 neliö ja vielä tämän lisäksi autokatos. Keittiövarusteena kaapistot, liesituuletin, jääkaappi, pakastekaappi, astianpesukone, vaalea keittiö, jonka yhteydessä lisäksi ruokailutila, joka taas yhteydessä olohuoneeseen. Kylpyhuoneet ja WC-tilat on laatotettu. WC:ssä pesukoneliitäntä, kylpyhuoneessa lattialämmitys ja asuintiloissa pintamateriaalit on lattiat, parkettia, seinät, tapettia ja osaksi maalattua. Suuremmat remontit, jotka kiinteistöön on tehty, on käyttövesiputkiston uusiminen pintavetona 1999 ja uusi katto asennettu 1997. Lisäksi takkaan on asennettu takkasydän ja suurin osa huoneiston pinnoista on uusittu. Kiinteistön tontti on oma, pinta-alaltaan 812 neliötä ja sijaitsee keskellä Syväraaman aluetta. Kiinteistön myyntihinta 227 000 euroa ja käytännössä vapaa heti. Tänään olemme ydinkeskustassa Valtakatu 3A:n avarassa huoneistossa, jossa on 4 huonet, keittiö, eteinen, kylpyhuone, vessa ja parveke. Tämän vuoden heinä-elokuussa täydellisesti uusittu korkeatasoinen koti. Huoneistoon on tehty erittäin mittava remontti, muun muassa kaikki pinnat uusittu. Upea keittiö on Gloria-keittiöiden mallistoa. Huoneiston pinta-ala on 98 neliötä. Ikkunoista on upeat näkymät kaupunkiin. Tässä taloyhtiössä on tehty kaikki perusremontit. Huoneiston myyntihinta on 267 000 euroa ja hoitovastike on 233 euroa 10 senttiä. Tämä asunto on heti vapaa.
Anna-Leena kiinteistömaailmasta, hei hei! Tervetuloa Kappelin luhtaan osoitteeseen Kauristie 9, Bertta. Tässä tyylikkäässä valkoisessa kahitiilirivitalossa meillä on myytävänä tilava, 3 huonetta ja keittiön sekä juuri uusitun saunaosaston käsittävä valoisa, erittäin siistikuntoinen huoneisto. Keittiössä ja eteisessä on helppohoitoinen lattalattia, jossa tietysti miellyttävä lattialämmitys. Vesieristeet sekä laatat lattiassa ja seinissä ovat uusittu tänä vuonna kylpyhuoneessa. Löylyhuoneessa oleva ikkuna tuo valoa ja avaruutta tähän remontoituun saunaosastoon. Suojainen metsään rajoittuva oleskelupiha on auringonpalvojan paratiisi. Täällä voit nauttia auringosta koko päivän katetulla terassilla tai viheriöllä sekä grillailla kesän herkkuja omassa rauhassa. Autollesi on katospaikka sähköpistokkeella sekä pihapaikka sisäänkäynnin edessä. Tässä hyvin hoidetussa pienessä taloyhtiössä on 5 huoneistoa sekä edulliset asumiskulut. Lämmitysjärjestelmänä on kaukolämpö ja vastike vain 125 € 25 € kuukaudessa. Tähän kotiin pääset muuttamaan vaikka heti. Nähdään esittelyssämme. Tervetuloa! Anna-Leena Hannula kiinteistömaailmasta, hei! Tervetuloa Syvärauman kadun alkupäähän lähelle palveluja osoitteeseen Syvärauman katu 2. Täällä meillä on myytävänä vuonna 1964 valmistuneessa kerrostalossa toisessa kerroksessa täydellisen pintarempontin läpikäynyt viihtyisä 4 huonetta ja keittiön käsittävä kaunis koti. Huoneistossa keittiö, ruokailuhuone sekä olohuone ovat lähes yhtä isoa, avaraa, valoisaa tilaa. Muiden muassa olohuoneessa ikkuna on 3 ilmansuuntaan. Avaruutta lisää ilta-aurinkoon päin oleva parveke, josta auringonvalo ja lämpö tulee sisään lisäten kodikkuutta. Talon yläkerrassa on tilava saunaosasto. Saunan löylyistä pääset vilvoittelemaan eteläparvekkeelle, josta on mahtavat näkymät Rauman keskustaan päin. Tämä toimiva 84 kulmahuoneisto on pohjaratkaisultaan toimiva sekä avara. Huoneisto antaa paljon mahdollisuuksia erilaisiin tilaratkaisuihin. Huoneistoon kuuluu lisäksi 2 varastoa. Tämän kauniin kodin myyntihinta on 99 000 euroa. Huoneisto vapautuu nopeasti. Tule kanssani katsomaan tätä kotia. Soita vaikka heti. Thank you.
nuorekas Metsätähdentie 3 eessä sijaitseva kolme huonetta ja keittiö, 84 rivitalo kolmio, jossa oma sauna. Yksi taso ratkaisu. Huoneisto on tehty paljon kunnostuksia, muun muassa koko kylpyhuone ja saunaosasto uusittu 2013, samoin pesukone liitäntä, lattialämmitys asennettu, erillinen WC. Iso aurinkopatio etelään. Huoneistoon kuuluu autokatos, johon lämmitys voidaan kytkeä asunnon sisältä, sekä katoksen sisäpuolella lämminvarasto. Huoneistossa on lisäksi ilmalämpöpumppu, joka on asennettu 2012. Huoneiston lattiat laminaattia, kosteat tilat laatoitettu. Uusit on myös koko keittiökoneineen. Velaton pyyntihinta 154 000 €, hoitovastike 167,30 €. Heti vapaa, taloyhtiö rakennettu 1989, 12 huoneistoa, huoneistokohtainen sähkölämmitys. Onnela, vanhan Rauman kupeessa persoonallinen toisen kerroksen rivitaloasunto. Huoneistossa iso keittiö, olohuone, makuuhuone sekä alkovitila. Oma sauna ja kylpyhuone uusittu 2007. Erillinen WC. Huoneistoon omat raput sekä oma autotalli, jonka yläkerrassa lämmin tilava varasto. Talo on alun perin rakennettu 1900-luvun alussa. Saneeraus tehty 1989. Hoitovastike 106,05 €, vesi- ja sähkökulutuksen mukaan. Velaton hintapyyntö 135 000 €.